Minä tulen ja kostan kaikille. Kuka vittu sä oot? Minä olen Sweeney Todd. Tervetuloa pizzaa ja kakkuja, paljon herkkuja. Tervetuloa pizzaa ja kakkaa, paljon herkkuja. Oh, veitsiä. No aivan ihania. Ei voi olla totta. Minä rakastan veitsiä. Ihan. Ei kukaan ole koskaan nähnyt veitsiä niin ihania. La la la. Ei. Hei, tervetuloa herra. Te tarvitsette parturia. Kyllä. Tarvitsette. Paljon. Todellako? Ehdottomasti. Hiuksenne ovat aivan kamalassa kunnossa. En voi jättää niitä noin. En olisi ikinä uskonut. Voittehan te leikata hiukseni? Kyllä. Erinomaista! Tulkaa peremmälle. Kaunis nainen aina vaan, kaunis nainen oi. Laulunne on hyvin korvia hivelevää. Voisitteko lopettaa? Kaunis nainen. Kaunis nainen, ai. Lopettakaa! Kaunis nainen, oi, ai, ai, oi. Kaunis nainen, ai, ai. Ihan oikeasti, nytten. Kaunis nainen. No, minä nyt keskitty työhöni, jos te ette lopeta tuota kamalaa laulua. Oisitteko kilttejä ja lopettakaa? Kaunis nainen on. Fuck you, bitch!